punaisessa peliasussa, joka on joukkueen kakkospeliasu, juoksee nyt vasemmalta oikealle. Ja kotijoukkueen maalissa Jussi Jääskeläinen, puolustuslinja vasemmalta oikealle 3 Whitlow, 4 islantilainen Bergson, 17 eteläafrikkalainen Fish ja 41 oma juniori Holden. Kun nyt Gudjohnsen islantilaispelaaja pääsee paikkaan ja pavauttaa pallon maaliin. Ja komea maalihan siitä tuleekin, joten Bolton siirtyy 1-0 johtoon. Gudjohnsen islantilainen jäävuori tulee ja pamauttaa ja räväyttää koko kotiyleisön huutamaan. Ja Bolton johtaa 1-0. Loistava syöttö siitä. Ensin Gudjohnsen pelaa pallon, siinä Johansen tulee vastaan. Ja sitten Johansen antaa erinomaisen syötön tyhjyyteen. Siinä Brownia jälkeen ja eihän tuosta muuta voi sitten sanoa, että Kiilillä ei ollut kyllä mitään mahdollisuutta. Se oli kerta kaikkiaan hieno kääntölaukaus. Mutta